että ne on niin työskennellyt tällä alalla, että kun ne tietää heti, kun soittaa jotain, niin ne tietää heti, mistä puhutaan. Että sitä ei tarvitse niin ruveta selittämään ihan juurta jaksaa sitä asiaa, vaan siihen pystytään tarttumaan. Tämmöisiä maanrakentajajääriä kun ollaan, että kerran kun käytät jotain mittalaitetta, niin kyllä se sitten istuu siihen. Ja positiivinenhan siitä on niin kuin kokemus Novatronista yleensäkin, että se on palveluna, niin kuin jos jotain ongelmaa vaikka on, niin ensiluokkaista, kun sinne soittaa tukeen ja myyjät on tuttuja ja muuta, niin se on niin kuin vaikeahan sitä on mihinkään vaihtaa. Joo, mä oon Ville Tapeli ja Yrjölän Kaivin Oy on kyseessä ja meillä on 7 henkilöä tällä hetkellä töissä ja tehdään tässä Valkeakoski, Pirkanmaa, Kanta-Hämeen alueella niin kokonaisurakointia ja sitten tuntitöitä. Että tuossa on Ratikalla on nyt porukkaa ja sitten on tää Valkeakosken kunnan työt ja sitten meillä on Pälkäneellä yksi oma katuurakka ja semmoista. Että pienestä ollaan yhdellä koneella lähdetty minä itse töihin ja nyt meillä on sitten kolme omaa konetta, missä on Novatronin mittalaitteet kaikissa ja sitten on 3 perämiestä ja sitten on 1 sesonkin työntekijä vielä siihen päälle. On kiva oppia kaikkea uutta ja kehittyä, niin se siinä niin kuin oli, että kyllä tuo mittalaite on niin kuin, mitä sitä saa irti, niin totta kai jos siihen tulee vielä jotain uutta, niin vielä kivempaa se on, kun mekin tehdään paljon. Noilla nykyisillä mittalaitteilla niin luodaan omia referenssilinjoja sen mukaan kaivellaan, niin jos ajattelee sen itse näin, että jos siihenkin tulee päivitystä, niin kaikki se on niin kuin kotiin päin. Ja kun suunnitelmat muuttuu työmaalla, niin on sitten helppo tehdä omia malleja ja muuta, niin kyllä se vähän sillä tavalla, että ilman sitä on aika vaikea kyllä touhuta. No, käyttöliittymä on tosi helppo käyttää ja kuskit on kyllä kaikki tykännyt, että ei ole tullut ei kertaakaan negatiivista tai että vaihdettaisiin jokin kilpailevaan, niin ei ole kukaan edes ehdottanut. Isoin ero on tuossa Landnova ja ton uuden ohjelmiston välillä, niin varmaan se, niin kuin se muokattavuus ja ne toiminnot siinä uudessa että siinä pystyy se on paljon laajempi ohjelmisto. Että se on niin kuin tosi hyvä ja positiivinen värkki. Testausyhteistyö on Novatronin kanssa toiminut tosi hyvin, että sieltä aktiivista yhteydenpitoa on tullut meille päin ja kyselty, että miten menee ja onko laitteet toiminut ja onko jotain palautetta annettavaa. Että se on varmaan tuollain 2 viikon välein, jos ei meistä sinne päin mitään kuulu eikä ole kyllä soiteltu, niin ne sitten soittelee ja kyselee vähän miten menee. Että hyvin on kyllä kaikki toiminut. Taisi olla 2012, muistan siitä kun poika syntyi samana vuonna, niin silloin oli toi Novatronin niin semmoinen 2D-mittalaite ja mä tein semmoista melumallia, niin mä sain sillä sitten tavallaan laserilla otin sen lähdön korkoa ja sitten aina sillä tein sitä korkoa, että siitä se on, mutta varmaan toi 3D-koneohjaus taisi tulla siinä jossain 2014-2015 vuonna ja tämmöisiä maanrakentajajääriä kun ollaan, että kerran kun käytät jotain mittalaitetta, niin kyllä se sitten istuu siihen ja positiivinenhan siitä on niin kuin kokemus Novatronista yleensäkin, että se on palveluna, niin kuin jos jotain ongelmaa vaikka on, niin ensiluokkaista, kun sinne soittaa tukeen ja myyjät on tuttuja ja muuta, niin se on niin kuin vaikeahan sitä on mihinkään vaihtaa. Joo. No joo, on varmasti jo, en ihan tarkalleen tiedä onko nyt suoranaisesti päästy, mutta ollaan niin kuin annettu palautetta ja sitten tuossa meillä tuo uusi järjestelmä on, niin kuski on kyllä tykännyt, että ei se siitä niin kuin luopuakaan halua, että on kyllä hyvä tuote.